Moikka! Mun nimi on Niina Müller ja mä oon lähdössä treenaamaan Thaimaahan tainyrkkeilyä. Mä oon harrastanut lajia 8 vuotta ja laji vei mun sydämen aikoinaan vuonna 2010 ja oon jopa joskus kilpailukin lajissa. Minun mukaan lähtee minun aviomies Niko, joka on tässä lajissa vielä aloittelija, mutta hänkin rakastaa tainyrkkeilyä jo nyt. Ja seuraamalla meidän somekanavia, me vlogataan vähän sen tainyrkkeilystä, niin sinäkin pääset tutustumaan, minkälaista tainyrkkeily on. Ja tainyrkkeily on ihan huikea laji ja tämän ympärillä on ihan mahtavia tyyppejä Suomessa. Joten suosittelen lajia sulle ja tutustu tainyrkkeilyyn meidän kanssa, seuraa meitä.